Tötterström, monesko Oulunsalo-soi-festivaali tää sulle on? Nyt on vaikea kyllä muistaa, että monesko vuosi, mutta tämän metaforin aikana ollaan käyty useampana vuonna tämän toimissa konserttia. Entä onko kuinka mones hailuuta päivä? Ainakin kolmas. Onko sulla jäänyt erityisesti joku konsertti tai tapahtuma mieleen vuosien varrella? No kyllä mä muistelen pari vuoden takaa täältä Hailuodosta metaforin Ravelin jousikvartiton esitystä. Se oli ihan todella huikea, että se on jäänyt semmoisena elämyksenä mieleen. No mitä hyvää tämä tapahtuma tuo tänne Hailuotoon? No kyllähän tämä, niin kuin, tämä tapahtuma Oulussa soi ja sitten teatterifestivaali, mikä on ollut tässä edellisenä viikonloppuna, niin, tai edellisinä viikonloppuina, niin kyllähän se on tuonut tätä kulttuuritapahtumaa tänne kovasti ja saanut ihmisiä liikkeelle. Käykö täällä paljon kyläläisiä tässä Hailuoto Oulussa soi? No näitä autoja, kun täällä on parkkeerattanut, niin näyttäisi, että olisiko kolmas osa jopa paikallisia tai mökkiläisiä.